Moi Yka! Mä oon Teemu Launio, 36-vuotias perheenisä Helsingistä, yhteiskuntatieteiden maisteri, työtön työnhakija ja tällä videolla mä oon teillä avoinna olevaa yhteisösuunnittelijan paikkaa teidän toimistosta. Mä oon tätä paikkaa sen takia, että mä etsin aina työelämässä merkityksellistä työtä. No, työ, jossa kannustetaan ihmisiä liittymään Ykan jäseneksi, pysymään jäsenenä ja tarjoamaan heille jäsenyyttä vastaavia lisäarvoa tuottavia palveluita, kuten tapahtumia, koulutuksia, vertaistukea, mentorointia, niin vaikuttaa juuri siltä. Mä tunnen Ykan hyvin pitkältä ajalta. Mä oon ollut sen jäsen vuodesta 2011 alkaen ja mä oon oppinut arvostamaan Ykan tapaa kohdata muuttuva työelämä ja tarjota enemmän ratkaisuja kuin esittää ongelmia. Ja Ykan toimistoväki ja työkuvauksessa vaikuttaa semmoiselta paikalta, jossa mä mieluusti haluaisin työskennellä. Avoin, aktiivinen, keskusteleva, toisiaan kannustava, sparraava, mutta myös tavoitteellinen työyhteisö on jotain, missä mä mieluusti näkisin itseni. Mä tuon mukanani kokemusta niin opiskelijajärjestöistä, teknologiabisneksestä, politiikasta kuin sitten järjestöistä. Mä oon ollut reilu 10 vuotta sitten niin Syy Joensuun paikallistoimija ylioppilaskunnassa, opiskelijakunnassa töissä, kuin sitten valtakunnallisesti opiskelijoiden liikuntaliiton puheenjohtaja. Jotain näistä opeista saattaa edelleen olla relevantteja opiskelijajärjestöjen ja yhdistysten kanssa toimiessa. Aikuisten puolella mä oon viimeksi ollut Suomenladulla töissä, joka on siis kansalaisjärjestö. Vastasin siellä tapahtumista ja kumppanuuksista ja hankkeista, mutta tuli myöskin tehtyä sitten erilaisia juttuja yhdistysten kanssa ja mietittyä sitten myös jäsenpitoasioita moniammatillisessa ympäristössä. Sitten mulla on jonkin verran tausta TTL:stä, jossa myös ammattiliitot ja työmarkkinaelämät tuli tutuksi ja osaan arvostaa myös Ykan toimintaa siellä. Poliittinen ja yhteiskunnallinen aktiivisuus on osa minua ja toivon ja luulen, että pystyn siinä olemaan lisäarvoa tuottava tiimipeluri teille. Mä väitän olevani oma-aloitteinen, aktiivinen, itseohjautuva ja haasteita ja puhelinta pelkäämätön työkaveri ja työntekijä. Toivottavasti me nähdään helmikuun lopussa etähaastattelussa. Moi moi!